toi pysähtynyt? Se on pysähtynyt, okei. Katsotaan tästä mennä ohi. No näkyy ihan Siis- uskalsin. Mä ite ajan täällä 100 vaan niinku Se on se turvallinen ohittaa, ei siinä oo mitään. Ei! Ei! Täällä ei oo yhtään vastaan tulijaa näkynyt sit vielä. Toi on ihan vitun tiukan näköinen. Painetaanko sit toi scrollo ennen tätä mutkaa? Ei 140 mutkaan. Olalaa, se ei kääntä. Vuokralle. True. Weigh the costs and then you evaluate and then you toteaa, että... Äijät. Olala. Äijät. Äijät. Mutta Levi. Mikä vitun dösä tää on? Mistä ees tuli? Kolmion takaa. Mä näin dösää, mä katsoin vasemmalle. Miksi mä se näin. hidastanut? Mä näin myös. Tää tuli kamikazeba. Anteeksi, mitä? Mitä tapahtuu? Inoin Väinö. Ermö. Mulla oli 2 ennen ikävää monttua joo. Ei! Anteeks. Vasen puoli pommita täysin. Ui! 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 Vappu! Seuraavas oikea puoli pommita täysin. Okei. Ja sitä seuraavas oikea puoli pommita täysin, varoitti kylttei. Sitten vasemmalle liikennevaloissa. Oh! Oi! Ei perkele! Siinä oli liike. Onneksi sä et Väinö tullut kuulijuu. Jep. Eiköhän me muutenkin oteta kaikki riskit. Ei vittu! Tuetta logoa. Ja mä kolaroin siihen jakajaa betonia ihan täysin. 100% instantly. Simo. Vittu! Mitä? Mitä toi oli? Ne niinku warppaili paskaksi joo. mulle ees. Ai mä vai? Ei kun... Mulla sä warppailit aivan paskaksi. Simo kävi jotain nurtsil. Oppa. Status. Simo. Status! Muutko? Status! Ai. Mutka status. Mutka status. Oho. Ai sä tulet sieltä. Mä ajattelin mä en tästä läpi. Aivan kittu. Ei joo vittu mäkin menen läpi. Au. Oh! Mitä? Mitä sulle kävi? Mä yritin mennä tästä läpi. Mä näin mitä sulle kävi ja sit mä en mennytkään.